Olen puhunut utopiaa. Teenkö sen tietoisesti vai en? On minulle samantekevää, teille ehkä ei. Mutta enhän minä mikään fakiri ole. Minun puukkoni pysyy tupessa. Systeemi tarjoaa ainoastaan sitä, mistä se katsoo olevan hyötyä, koska se on sidottu rahaan ja rikoksiin, jotka tehdään ihmistä kohtaan hyvinvoinnin katveessa. Ryhtykäämme toisimme, vääntäkäämme rajut sampat nyt ja täällä Pohjolassa. Voiko yhteiskunta, joka tekee eron rikkaan ja köyhän, valkoisen ja tumman, isännän ja vuokralaisen, opettajan ja oppilaan välillä, uudistaa itseään? Onko se innostunut uudistuksesta vai onko se ainoastaan innostunut ärsykkeiden poistamisesta, kysyy ritari Jerubin. Ja hän vastaa, tarvitsemme uutta ärsyttävää sukupolvea, joka on irronnut, crazy, järjetön, seksuaalinen, vihainen, lapsinen ja hullu. Me tarvitsemme ihmisiä, joilla ei ole muuta menetettävää kuin ruumiinsa. Hurja sissiteatteri on käynnissä. Näyttämö on katu tai porstua, mutta sinä, ihminen, olet näytelmän tähti, ja sinä teet. Toisen maailmansodan äänet on purkitettu vihdoinkin, ja kukaan ei sitä pahakseen pane. Arpa on heitetty väärinpäin. Iskulauset ovat kuin verenpaine. Veri vapauttaa paineen, lauseista irtoaa isku. Tähän on tultu. Argentinalaiset syövät päivässä 4 kiloa lihaa, kuten tunnettua. Minusta se ei ole sinänsä pahaa. Ja mitä Jemeniin tulee, se on jo toinen juttu, kuten vanheneva siirtomaupseeri Kipling on lausunut. Elämme valtavan ruhon anatomiaa, helvetin kautta, josta meidät pelastaa vain juopuva venhe. Toisaalta pelkkä kirjallisuus ei tee pahaa eikä hyvää. Kuolema on todellisuutta, fantasia on todellisuutta, pateettinen lumo ja yhdyskuntasuunnittelu eivät mahdu samalle paperille. Siihen tarvitaan 2 paperia, molemmissa vesileimat. Tahdon tällä sanoa, että vitsit ovat kuolleet. Voin puhua vain totta ja totta. Menneestä Bohemian kaudesta olemme siirtyneet optiseen ja psykedeeliseen kauteen, liikkeen, silmän ja korvan avoliittoon. Toiminta on tahtomista ja päinvastoin. Meidän ei tule pettyä, kuten Jarkko Laine, joka suomalaista iskelmäelokuvaa katsoessaan havaitsi 3 pikkuoraavan olevan täytettyjä elikoita. Tosin saukki oli oma itsensä. Tämä traaginen tositapahtuma antaa mielestäni vastauksen arkaluontoiseen kysymykseen, mitä sä tarkoitat tuolla kaikella? Vastaus on selvä ja asiallinen. Elämä on tuhlausta, peipi. On turha keksiä analyysejä tai filosofisia hämäyksiä niin kuin mitä nyt, Pinneberg. Sillä olen vakuuttunut, että maanalainen liike kasvaa tarpeesta toteuttaa itseään. Tämän voi todeta Jerry Cottonin pistoolia pohtivasta esseestä. Siinä hän nasevasti toteaa. Siihen on tarttunut nykyajan henki. Se tahtoi osallistua. Kuten näemme, niin olemme. Elämme silmän aikaa. Pyjamatanssit ja viina eivät ole kumouksellisia asioita. Halifaxin kreivikunnan lordi on aikoinaan lausunut. Mikäli joku tässä yhteiskunnassa alkaa puhua asioista niiden omilla nimillä, hänet todennäköisesti isketään katuun yhteisen vihollisena. Tiedostan miehen tarkoitusperän, en suostu allekirjoittamaan kuolemantuomiota tänä päivänä. Minä laulan laulua, joka päättyy legendaarisiin sanoihin, rakastan sinua, baby. Tästä on kysymys. Ajattelen satusetä Andersenin viehättävää kertoelmaa Lapsi haudassa. Ja ymmärrän, että hetki on lyönyt. Ihmisen on noustava televisiostaan ja nähtävä kasvonsa. Siitä alkaa toiminta, aivot vapahtuvat sinun sydämessäsi ja sinä rakastat. Jänis Vemmelsääri elää. Tällaista on sissisota. Jokainen tekee hommansa, eri tyylien sinfonia, vallankumous perheen joka jäsenelle, jokaiselle oma vieraantumisensa. Kaikki on runoutta.